Finvoicer tuottaa palveluita ja ohjelmistoja yrityksen taloushallinnon pyörittämiseen. Asiakkaita on hyvin laidasta laitaa, on eri kokoisia ja eri toimialoilta. Ja asiakkaita meitä on noin 7000, ketä palvellaan. Inarista, Hankoa ja kaikkea siltä väliltä. Isona osana meitä on laskujen elinkaaripalvelu. Me Finvoicerilla halutaan, että meidän asiakkaiden taloushallinto on mahdollisimman sujuvaa. Näin heidän aikaa säästyy mahdollisimman paljon oman toiminnan kehittämiseen. Käytännössä tämä tarkoittaa sitä, että heidän laskutus ja taloushallinto pyörii samassa ohjelmassa eli Finvoicerissa. Samalla heidän kassankierto nopeutuu, kun laskutus automatisoidaan ja myynti- ja ostolaskuissa käytetään mahdollisimman paljon verkkolaskutusta. Erityisen tärkeää laskujen automatisointi on niiden asiakkaiden kohdalla, jotka käyttää paljon kuukausilaskutusta tai on suuria laskumassoja. Koska meidän kumppanina on Strollforce, me voidaan taata meidän asiakkaille, että heidän laskut menee perille turvallisesti, luotettavasti ja varmasti. Koska Finvoicerin käyttäjillä on monenlaisia asiakkaita, on tosi tärkeää, että heillä on käytössä erilaisia laskutustapoja. Meidän tuen tiimillä on aikaa keskittyä parhaaseen mahdolliseen asiakaspalveluun, koska asiakkaiden laskutus toimii ja palvelupyyntöjen määrä pienenee. Toisaalta, jos asiakkaalla on ongelmia laskujen lähetykseen tai vastaanottamiseen liittyen, PostNordin ja Finvoicerin integraatio toimii niin hyvin, että me pystytään asiakasta auttamaan välittömästi. Moni onkin todennut käyttöönottokoulutuksessa, kuinka helppoa laskutusjärjestelmän käyttö ja laskujen lähettäminen nykypäivänä on. Finvoicer on kasvuyritys ja monet meidän asiakkaistakin on kasvuyrityksiä. Ja luonnollisesti me halutaan palvella luotettavasti ja turvallisesti asiakkaita sen kasvun kanssa ja me tarvitaan siihen luotettava ja turvallinen kumppani myös. Ja tätä on meille ollut Strollforce. Yhteistyö Strollforcen kanssa on ollut tosi sujuvaa ja on tullut tunne, että me ollaan luotettavissa käsissä. Itse suosittelisin Strollforcea yhteistyökumppaniksi, kun puhutaan isoista laskumassoista ja halutaan, että yhteyshenkilöt vastaa puhelimeen ja sähköpostiin ja saadaan se homma rullaamaan nopeasti ja asiakkaat pysyy tyytyväisenä. Sehän on se pääasia, miksi tätä tehdään.